Moikka vaan kaikille. Tää on mun eka video. Tässä videossa pelataan CS. Muita pelejä on tulossa jatkossa. Paiva. Mitä kuuluu? Vilperi 67. A-saitis ihan träkki. Eiku läkki. Okei, vittu. Tää on hyvä, kun mä täällä lukee, missä mä oon A-rampissa yksi. Tässä ei siitä. A-saitis. Äijä on vanha kynäriketun poika. Mennäänkö vielä publikkiin tai sitä 2v2? Joo. Vittu. Sä oot siellä A-saitis vittu koko ajan. Tuo ei A-rampilla kämppimässä. Miten ottaa vertikoon? Me ei vittu löydä. Mä oon ulkoon. Mä oon täällä Aalla. Tuu tänne. PvP:tä. Ai Minecraft PvP. Niin. Mä oon täällä Aalla. Saa tää vitu A. Vittu mikä aimi mulla on oikeesti. Mulla on niin paska olla. No niin, saadaan vähän järeempää. Kamaa vittu viineviin. Aalla. Tuon A. Mä otin ihan vitusti paljon damagea tosta. CS. Mulla on väärä aseinus. Pitää olla mekaaninen mukula vittu. Aina siellä Aalla. Aina niin kuin A. Mä oon B-saitis. Tullaan sinne sitten. Voithan yrittää. Ja tuttuvalta niin. Se niin tuttuvalta. Mä oon sun savussa. Tiesi. Vittu tää käy. Ops. Hieno AK, ei oo yhtään skiniä vittu. Ei mulla oikein millään skiniä, kun mä vittu panostaa ulkonäköön. Minä en panosta ulkonäköön, minä luotan sieluun. Ai ja kuitenkin mennyt jostain täältä A-saitille vittu. Paalas. Piu. Ui vittu, täältä pääsee oikeastaan. Näppäsin vahingossa alas. Ei vittu, mä tein itsemurha. Mä itse suunnittelee pientä Kälssonia. Tää 2-3. Joo. Hyvä, en mä osaa källä. Mä en oo leva-maisteri. Mä en oo källi. Pojat heitä källiä, Pojilta menee mälli. Tuu tänne nyt. Viirulainen tuossa tänne. Kyllä näin. Taisit just nostaa rappuset ylös äsken. Mä heittää päähän. Dessu päähän. Ai ne eka hitin.